autosoopperaa kannattaa tulla kuuntelemaan ja katsomaan ja kokemaan, koska mä uskon, että tämä on melkein kelle vaan antoisa tekele, koska jotkut meistä hän tykkää musiikista, jotkut meistä tykkää jopa nykymusiikista. Jotkut saattaa tykätä tästä esityksestä, vaikka ne kavahtaisi nykymusiikkia, ja saattaa tykätä tästä, koska tässä on kutkuttava aihe. Ja lavalla on mun mielestä kiehtovaa nykyteatteria ja nykytanssia tai nykyesitystaidetta. Sitten mä oon huomannut, että tämän tyyppiset teokset usein kiinnostaa ihmisiä, jotka ei normaalisti ajattele, että taide olisi joku yhteiskunnallisen keskustelun jotenkin erityisen tehokas tai kiehtova menetelmä, mutta mun mielestä se on. Sitten tämä saattaa kiinnostaa myös ihmisiä, jotka ei edes välittäisi niin kuunnella mitään, mutta niitä kiinnostaa nämä aiheet. Ja sitten kun ne tulee tänne, niin ne huomaakin siinä puolen tunnin kohdalla, että tämä musiikkihan on vähintään yhtä antoisaa kuin tämä tekstien sisältö tai tämä näyttämötoiminnan mielenkiintoisuus. Mä uskon tosissaan, että tässä tekeleessä se oopperan paras potentiaali toteutuu. Siis oopperan paras potentiaali mun mielestä on se, että sehän lupaa olevansa niin kuin kaikkien taiteiden kohtauspaikka, semmoinen aito Gesamtkunstwerk, miten se valitettavan harvoin on, mutta tämäpäs on.